Oppitunti 1. Ulkona syöminen. Vierailin äskettäin uudessa ravintolassa, ja minulla on vielä muutama kysymys heidän ruokalistastaan, jos se ei haittaa. Se kuulostaa hienolta. Rakastan uusien ruokailuvaihtoehtojen tutkimista, joten olen utelias kuulemaan siitä. No, kokeilin heidän maukasta kanatikka-massalaansa, ja olin hämmästynyt maun syvyydestä. Se kuulostaa herkulliselta. Olen aina halunnut kokeilla todella aitoa versiota tuosta ruuasta. Sinun pitäisi ehdottomasti. Mausteet olivat täydellisesti tasapainossa, ja kana oli niin mureaa. Voin vain kuvitella, kuinka tyydyttävää sen on täytynyt olla. Oletko kokeillut mitään alkupaloja? Kyllä, meillä oli myös samosoita, ja ne olivat rapeita ja täynnä mausteperunoita. Kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan hyvää samosaa alkupalaksi, ne todella antavat sävyn aterialle. Täsmälleen. Mielestäni hyvä ateria alkaa hyvistä alkupaloista. Meidän pitäisi joskus mennä sinne yhdessä. Oppitunti 2. Perinteiset ruuat. Se on vaikuttavaa. Jos kokeilet perinteisiä ruokia, kannattaa ehdottomasti käydä Roomassa. Olen kuullut, että ruoka siellä on uskomatonta, etenkin pasta ja pizza. Kyllä, löydät joitain parhaita ruokia, jotka on valmistettu tuoreista, paikallisista raaka-aineista. En malta odottaa, että pääsen maistamaan aitoa italialaista ruokaa siellä, missä se on peräisin. Täsmälleen. Jokaisella alueella on erikoisuutensa, joten tutkittavaa riittää. Kuulostaa kulinaarisesta seikkailulta. Mitä suosittelet kokeilemaan ensin? Mielestäni aloittaminen klassisesta roomalaisesta ruuasta, kuten cacio e pepe, olisi loistava valinta. Se kuulostaa herkulliselta. Lisään sen ehdottomasti pakkokokeilulistalleni. Ehdottomasti. Suunnitellaan yhdessä matka kokeaksesi kaikki upeat maut. Oppitunti 3. Dokumenttien avulla oppiminen. Voit oppia paljon katsomalla dokumenttia, katson joskus dokumentteja hänen kanssaan. Se on loistava tapa hankkia tietoa. Mitä aiheita yleensä tutkitte yhdessä? Olemme katsoneet erilaisia aiheita luonnosta historiaan, se on aina valaisevaa. Täysin. Dokumentit voivat tarjota erilaisia näkökulmia ja oivalluksia. Kyllä, ja ne herättävät usein jälkeenpäin hienoja keskusteluja siitä, mitä olemme oppineet. Rakastan sitä. Se on loistava tapa tutustua materiaaliin ja syventää ymmärrystä. Täsmälleen. Mikä on viimeisin dokumentti, jota pidit erityisen kiinnostavana? Katsoin yhden valtamerestä ja sen ekosysteemeistä, se oli sekä kaunista että hälyttävää. Se kuulostaa kiehtovalta. On tärkeää olla tietoinen ympäristöasioista. Oppitunti 4. Talveen valmistautuminen. Olet oikeassa, minun pitäisi keskittyä vahvuuksiini ja olla luottavainen talven lähestyessä. Täysin. Vahvuutesi hyväksyminen voi auttaa sinua selviytymään haasteista tehokkaammin. Kyllä, ja kylmän sään tullessa tarvitsen itseluottamusta pysyäkseni aktiivisena ja sitoutuneena. Täsmälleen. Talvella on helppo tuntea olonsa laihaksi, mutta keskittyminen siihen, mitä teet hyvin, voi motivoida sinua. Olen samaa mieltä. Henkilökohtaisten tavoitteiden asettaminen kaudelle voisi auttaa pitämään mielen virkeänä. Se on hieno idea.
Ehkä voisit suunnitella hauskoja ulkoiluaktiviteetteja nauttiaksesi talvesta. Kyllä, ja voisin myös tehdä sisäharrastuksia, joista olen intohimoinen. Ehdottomasti. Sekä sisä- että ulkoaktiviteettien tasapainottaminen voi tehdä kaudesta nautinnollisen. Olen jo motivoituneempi. Tehdään yhdessä suunnitelma talven omaksumisesta. Oppitunti 5. Älykkäät juomavalinnat. Se on fiksu lähestymistapa. Entä juomat? Oletko tietoinen, mitä juot? Kyllä, yritän kiinnittää huomiota juomavalintoihini, varsinkin kun on kyse nesteytyksestä. Täsmälleen. Nesteytys on tärkeää energian ja keskittymisen ylläpitämiseksi koko päivän ajan. Täysin. Pidän enemmän vedestä, mutta nautin myös yrttiteetistä niiden terveysvaikutusten vuoksi. Se on hieno idea. Yrttiteet voivat olla rauhoittavia ja tarjoavat erilaisia ravintoaineita. Kyllä, ja mielestäni myös sokerin saanti on tärkeää. Ehdottomasti. Sokeroitujen juomien rajoittaminen voi vaikuttaa merkittävästi yleiseen terveyteen. Olen samaa mieltä. Tutkitaan yhdessä joitain terveellisiä juomavaihtoehtoja seuraavalla retkellämme. Se kuulostaa täydelliseltä. Odotan innolla uusien suosikkien löytämistä kanssasi. Oppitunti 6. Tuottavia aamuja. Heräsin tänään kello 6.30. Yritän aina aloittaa päiväni ajoissa. Se on vaikuttavaa. Aikainen herääminen voi todella antaa positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Kyllä, se antaa minulle ylimääräistä aikaa suunnitella päivääni ja nauttia rauhallisesta aamurutiinista. Täysin. Huomaan, että nämä hiljaiset hetket auttavat minua tuntemaan oloni keskittyneemmäksi. Täsmälleen. Käytän yleensä jonkin aikaa meditaatioon ja juon kahvini ennen kuin sukeltaan tehtäviin. Se kuulostaa ihanalta. Minun pitäisi yrittää sisällyttää tällainen aamurutiini. Suosittelen lämpimästi. Sillä voi olla suuri ero siinä, miten lähestyt päivää. Olen inspiroitunut. Laitan herätyksen hieman aikaisemmin huomenna nähdäkseni, miltä se tuntuu. Hieno idea. En malta odottaa kuulevani, kuinka sinulle käy. Oppitunti 7. Turvallisuus merellä. Tulevaisuudessa laivoille määrättiin turvallisuuden vuoksi riittävä määrä pelastusveneitä. Se on tärkeä sääntö. Turvallisuuden varmistaminen merellä on äärimmäisen tärkeää. Täsmälleen. Pelastusveneiden riittävyys voi merkitä eroa elämän ja kuoleman välillä hätätilanteissa. Täysin. On tärkeää varautua kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka turvallisuusstandardit ovat kehittyneet ajan myötä. Olen samaa mieltä. Aiemmista tapahtumista oppiminen johtaa parempiin käytäntöihin ja säännöksiin. Kyllä, ja mielestäni on tärkeää, että kaikki merenkulkuun osallistuvat asettavat turvallisuuden etusijalle. Ehdottomasti. Tietoisuus ja valmius voivat parantaa huomattavasti turvallisuutta merellä. Olen iloinen, että keskustelemme tästä. Se on elintärkeää kaikkien matkustajien ja miehistön turvallisuuden kannalta. Oppitunti 8. Koulun tilat. Kuntosali on paikka, jossa oppilaat pitävät liikuntatunteja, ja siellä järjestetään myös tansseja. Se on mielenkiintoista. Sen tulee olla opiskelijatoiminnan ja tapahtumien keskus.
Kyllä, siellä opiskelijat voivat kehittää ryhmätyötaitoja ja pysyä aktiivisina. Täysin. Fyysisellä kasvatuksella on niin tärkeä rooli monipuolisessa koulutuksessa. Täsmälleen. Lisäksi tanssiminen kuntosalilla luo hauskan ilmapiirin seurustelulle. Kyllä, ja se on loistava tapa opiskelijoille luoda siteitä akateemioiden ulkopuolelle. Mielestäni on tärkeää, että koulut tarjoavat mahdollisuuksia fyysiseen ja sosiaaliseen osallistumiseen. Ehdottomasti. Se auttaa luomaan yhteisöllisyyden tunnetta opiskelijoiden keskuudessa. Olen iloinen, että koulumme korostaa näitä aktiviteetteja osana kokonaiskokemusta. Oppitunti 9. Ateriasuunnittelu. Kuulostaa herkulliselta. Entä lisuke-ateriamme? Entä paahdetut vihannekset? Ne on helppo valmistaa ja täydentävät monia pääruokia. Se on hieno idea. Paahdetut vihannekset voivat lisätä lautaselle niin paljon makua ja väriä. Täsmälleen. Lisäksi ne ovat terveellisiä ja täynnä ravinteita. Kyllä, ja niitä voidaan räätälöidä erilaisilla mausteilla makujemme mukaan. Täysin. Uskon, että yrttien ja mausteiden lisääminen parantaa niiden luonnollista makua. Varmistetaan, että valikoimassa on erilaisia vihanneksia värikkään ja ravitsevan ruoan saamiseksi. Hieno suunnitelma. Meidän on noudettava tuoretuotteita ostoksillamme. Odotan innolla, kuinka ateriamme tulee yhteen. Oppitunti 10. Odottamattomat keskustelut. Minulla oli mielenkiintoinen keskustelu vieraan kanssa eräänä päivänä. Eikö olekin hämmästyttävää, kuinka arvaamatonta elämä voi olla? Kyllä, se todella on. Joskus tapaat kiehtovimpia ihmisiä odottamattomimmissa paikoissa. Täsmälleen. Tämä keskustelu avasi silmäni uusille näkökulmille, joita en ollut ennen ajatellut. Rakastan sitä. Erilaisten näkemysten käsitteleminen voi rikastuttaa ymmärrystämme maailmasta. Täysin. Se on muistutus siitä, että jokaisella on oma tarinansa ja kokemuksensa jaettavana. Kyllä, ja avoin näille kohtaamisille voi johtaa merkityksellisiin yhteyksiin. Olen samaa mieltä. Mielestäni meidän pitäisi pyrkiä etsimään lisää näitä vuorovaikutuksia. Ehdottomasti. Se voi johtaa upeisiin keskusteluihin ja uusiin ystävyyssuhteisiin. Olen innoissani mahdollisuuksista. Aloitetaan seikkailun haluisempi sosiaalinen vuorovaikutus. Oppitunti 11. Hall dancers. Katselin äskettäin hulatanssia, jotka viihdyttävät turisteja, ja se oli niin kiehtova kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina ihaillut hulatanssijien taitoa ja suloisuutta. Kyllä, he käyttävät kauniita pitkistä lehdistä valmistettuja hameita, mikä lisää heidän esiintymistensä visuaalista vetovoimaa. Täysin. Eloisat värit ja liikkeet luovat niin lumoavan tunnelman. Olin hämmästynyt siitä, kuinka he kertovat tarinoita tanssillaan. Se on todella taidemuoto. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella kunkin liikkeen kulttuurista merkitystä. Täsmälleen. Se ei ole vain viihdettä, se on tapa säilyttää perinteitä ja jakaa historiaa. Rakastan sitä. Tällaisten esitysten kokeminen voi syventää ymmärrystämme eri kulttuureista.
Varmasti. Mielestäni meidän pitäisi etsiä lisää tällaisia tapahtumia, joista nauttia ja joista voisi oppia. Oppitunti 12. Kurpitsan perinteet. On hyvin epätavallista, että jokaisessa talossa on syksyllä erittäin suuri pyöreä oranssi vihannes, jota kutsutaan kurpitsaksi. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka kurpitsasta tulee syksyn juhlien peruselementti. Täysin. Ne eivät ole vain koristeeksi, niitä käytetään myös monissa herkullisissa resepteissä. Tiedän. Kurpitsapiirakka on klassikko, mutta tykkään kokeilla erilaisia ruokia, kuten kurpitsakeittoa. Kyllä, ja kurpitsoiden veistäminen Halloweenille on niin hauska perinne. Täsmälleen. Se on luova tapa päästä juhlatunnelmaan, ja se tuo perheet yhteen. Olen samaa mieltä. Lisäksi niitä voidaan käyttää niin monella tavalla ruuasta taiteeseen. Kyllä, ja on hienoa nähdä, kuinka ne inspiroivat niin monia kausiluonteisia aktiviteetteja. Minusta meidän pitäisi suunnitella kurpitsanveistoilta, se olisi loistava tapa juhlia kautta. Oppitunti 13. Tuoreet tuotteet. Tällä viikolla torilla on tarjolla porkkanoita, salaattia, kaalia, kurkkua ja papuja. Kuulostaa mahtavalta valikoimalta. Tuoretuotteet tuovat aina niin paljon makua aterioihin. Täysin. Rakastan sitä, kuinka eloisalta ja raikkaalta kaikki näyttää, kun se on juuri korjattu. Kyllä, ja se on loistava tapa kannustaa terveellisiin ruokailutottumuksiin. Täsmälleen. Lisäksi se, että tiedämme, mistä ruokamme on peräisin, tekee siitä entistä nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Ostokset paikallisilla markkinoilla voivat myös tukea paikkakuntamme maanviljelijöitä. Kyllä, ja se on loistava tilaisuus oppia lisää sesongin tuotteista. Rakastan sitä. Suunnitellaanpa viikonloppumatka torille hakemaan tuoreita raaka-aineita. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, että näen, mitä herkullisia aterioita voimme tehdä yhdessä. Oppitunti 14. Päivityssuunnitelmat. Se on hyvä tarjous. Harkitsemme ehdottomasti päivittämistä, kun tilaisuus tulee. Täysin. Päivittäminen voi parantaa kokemustamme merkittävästi, varsinkin jos se tuo lisäetuja. Kyllä, ja on aina mukavaa nauttia pienestä ylellisyydestä matkoilla tai tapahtumissa. Olen samaa mieltä. Sillä voi olla suuri ero mukavuuteen ja yleiseen nautintoon. Täsmälleen. Lisäksi, jos päivitys ei ole liian kallis, se on usein sen arvoista lisäetujen vuoksi. Kyllä, ja on jännittävää pohtia, mitä parannuksia saatamme saavuttaa. Mielestäni meidän pitäisi pitää silmällä kaikkia tarjouksia, jotka saattavat antaa meille mahdollisuuden päivittää. Ehdottomasti. Tällaisiin mahdollisuuksiin on aina hyvä varautua. Odotan innolla, mitä vaihtoehtoja meillä on, se voisi olla suuri parannus. Oppitunti 15. Australian koko. Maailman maat ovat erilaisia, ja valtavasta koostaan huolimatta Australiassa ei ole niin paljon ihmisiä kuin voisi odottaa. Se on totta. On yllättävää, kuinka paljon maata on verrattuna väestötiheyteen. Kyllä, ja suuri osa maasta on asumatonta, mikä luo ainutlaatuisen maiseman. Täysin. On mielenkiintoista pohtia, kuinka se vaikuttaa kulttuuriin ja elämäntyyliin siellä. Täsmälleen.
Avaruus mahdollistaa uskomattomia luonnonihmeitä ja villieläimiä. Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka ihmiset sopeutuvat elämään niin suuressa, avoimessa tilassa. Olen samaa mieltä. Se korostaa myös näiden luonnonympäristöjen säilyttämisen tärkeyttä. Ehdottomasti. Uskon, että Australiaan matkustaminen tarjoaisi niin erilaisen näkökulman elämään. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan sitä jonakin päivänä, se on matkabucketlistallani. Oppitunti 16. Merkittävä lahjakkuus. Hän soitti ja lopetti esityksen hänen merkittävällä lahjakkuudellaan. Hän näytteli useissa eri BBC:n tuotannoissa. Se kuulostaa uskomattomalta. Oli varmasti mahtavaa nähdä hänen esiintyvän livenä. Täysin. Hänen kykynsä valloittaa yleisö oli todella jotain erityistä. Kyllä, ja on innostavaa nähdä jonkun loistavan ammatissaan tällä tavalla. Olen samaa mieltä. Lahjakkaiden esiintyjien katseleminen voi sytyttää muissa intohimon taiteeseen. Ehdottomasti. Se saa sinut arvostamaan kovaa työtä ja omistautumista kulissien takana. Kyllä, ja on kiehtovaa oppia tarinoista tuotantojen takana, joissa hän oli mukana. Haluaisin nähdä lisää hänen töitään. On aina jännittävää löytää uusia kykyjä. Varmasti. Katsotaan hänen esityksiään ja suunnitellaan katseluilta. Oppitunti 17. Pysy energisenä. Olen keskittynyt viime aikoina kardio- ja voimaharjoitteluun, ja se todella pitää minut virkeänä koko päivän. Se kuulostaa tehokkaalta. Olen kuullut, että molempien yhdistäminen voi johtaa erinomaiseen yleiskuntoon. Täysin. Kardio lisää kestävyyttä, kun taas voimaharjoittelu rakentaa lihaksia ja luo tasapainoisen rutiinin. Kyllä, ja se on loistava tapa parantaa sekä fyysistä että henkistä terveyttä. Täsmälleen. Tunnen oloni valppaammaksi ja valmiimmaksi ottamaan vastaan päivääni hyvän harjoituksen jälkeen. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka liikunta voi kohottaa mielialaa ja energiatasoa. Mielestäni on tärkeää löytää aktiviteetteja, joista pidät, jotta se ei tunnu työlältä. Ehdottomasti. Haluaisin kokeilla uusia treenejä yhdessä, jotta se pysyy tuoreena ja hauskana. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Suunnitellaan joitain istuntoja toistemme motivoimiseksi. Oppitunti 18. Pysy motivoituneena. Kun Didriksonille tarjottiin amatööristatuksen palauttamista, hän kieltäytyi haastaen järjestelmän epäoikeudenmukaisuuden. Se on todella inspiroivaa. Vaatii paljon rohkeutta puolustaa tuollaisia uskomuksiasi. Täysin. Se osoittaa hänen sitoutumisensa säilyttää rehellisyys urheilussaan. Kyllä, ja se korostaa haasteita, joita urheilijat kohtaavat navigoidessaan säännöissä ja määräyksissä. Täsmälleen. On tärkeää, että urheilijat puolustavat itseään ja sitä, mihin uskovat. Olen samaa mieltä. Hänen tarinansa voi motivoida muita pysymään lujina periaatteissaan paineista riippumatta. Kyllä, ja se korostaa oikeudenmukaisuuden ja tasa-arvon tarvetta urheilussa. Ehdottomasti. Mielestäni meidän pitäisi tutkia enemmän tarinoita urheilijoista, jotka ovat tehneet samanlaisia seisioita. Hieno idea. Heidän matkoistaan oppiminen voi olla sekä inspiroivaa että opettavaista. Oppitunti 19. Vahva luonne.
Hän on erittäin vahva, Jennifer on naimisissa ja hänen miehensä on opettaja. Se on upeaa. On hienoa nähdä vahvoja yksilöitä tukevan toisiaan urallaan. Täysin. Heidän kumppanuutensa on täytettävä molemminpuolisella kunnioituksella ja ymmärryksellä. Kyllä, ja tukeva puoliso voi todella auttaa henkilökohtaisten tavoitteiden saavuttamisessa. Täsmälleen. On innostavaa nähdä, kuinka he tasapainottavat työ- ja yksityiselämänsä. Olen samaa mieltä. Vahvat suhteet johtavat usein molempien kumppanien suurempiin saavutuksiin. Kyllä, ja on hienoa kuulla pareista, jotka rohkaisevat toistensa intohimoja. Mielestäni meidän pitäisi juhlia näitä tarinoita enemmän, ne voivat motivoida muita. Olen täysin samaa mieltä. Etsitään lisää esimerkkejä vahvoista kumppanuuksista jaettavaksi. Oppitunti 20. Kokouksen valmistelu. Minulla on kaikki kokousta varten tarvittavat materiaalit. Kyllä, minulla on kaikki asiaan kuuluvat asiakirjat valmiina. Se on upeaa. Hyvin valmistautuminen voi todella vaikuttaa tapaamiseen. Täysin. Kaiken järjestäminen auttaa varmistamaan, että käsittelemme kaikki tärkeät kohdat. Kyllä, ja se voi lisätä itseluottamusta esitellessään ideoitamme. Täsmälleen. Uskon, että asiakirjojen tarkistaminen viimeisen kerran ennen aloittamista olisi hyödyllistä. Hieno idea. Se auttaa meitä tuntemaan olonsa turvallisemmaksi ja valmiiksi vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Kyllä, ja myös visuaalisten apuvälineiden tai esitysten varmistaminen on tärkeää. Olen samaa mieltä. Nämä työkalut voivat parantaa merkittävästi viestintäämme kokouksen aikana. Olen iloinen, että olemme samalla sivulla. Uskon, että teimme vahvan vaikutuksen. Oppitunti 20. Muinaiset rauniot. Minusta muinaiset rauniot ovat kiehtovia, joten Kreikka olisi suosikkini matkakohteena. Se kuulostaa uskomattomalta. Kreikan historia ja arkkitehtuuri ovat todella merkittäviä. Täysin. Ateenan Akropoliin kaltaisiin paikkoihin tutustuminen olisi unelmien täyttymys. Kyllä, ja näiden raunioiden takana olevan rikkaan mytologian kokeminen lisää vierailuun niin paljon syvyyttä. Täsmälleen. On hämmästyttävää ajatella tarinoita, joita nämä muinaiset rakenteet voisivat kertoa. Olen samaa mieltä. Lisäksi raunioita ympäröivien kauniiden maisemien on oltava henkeä salpaavia. Kyllä, muinaisen kiven kontrasti sinistä taivasta ja merta vasten on upea. Voin vain kuvitella, millaisia valokuvia voimme ottaa. Se olisi valokuvaajan paratiisi. Ehdottomasti. Suunnitellaan matka Kreikkaan ja uppoudutaan sen historiaan ja kauneuteen. Oppitunti 22. Näkymät veneretkelle. Voit myös tehdä veneretken Voltavajoella, josta on panoraamanäkymät kaupunkiin. Se kuulostaa upealta. Kaupungin näkemisen vedestä on tarjottava ainutlaatuinen näkökulma. Täysin. Joen arkkitehtuuri on upea, etenkin historialliset rakennukset. Kyllä, ja rakastan kuinka heijastukset vedessä voivat luoda niin kauniita kuvia. Täsmälleen. Se on kuin liikkuva maalaus, kun liukuvat jokea pitkin. Voin kuvitella kuinka rentouttavaa se olisi, varsinkin veden lempeiden äänien kanssa.
Kyllä, ja se on loistava tapa pitää tauko kaupungissa kävelystä. Olen samaa mieltä. Lisäksi se olisi erinomainen tilaisuus ottaa uskomattomia kuvia. Muista sisällyttää veneretki matkasuunnitelmaamme vieraillessamme. Oppitunti 23. Säätarkastus. Tarkistat sääennusteen. Varma asia, tarkistan, tarvitseeko meidän pakata jotain erityistä. Se kuulostaa hyvältä. On aina viisasta varautua kaikkiin sään muutoksiin. Täysin. Inhoan joutua kiinni ilman sateenvarjoa, jos yhtäkkiä sataa. Kyllä, ja pakkauskerrokset voivat auttaa meitä pysymään mukavana lämpötilasta riippumatta. Täsmälleen. Pienellä suunnittelulla voi olla suuri ero matkakokemukseemme. Olen samaa mieltä. Mietitään myös, mitä saatamme tehdä toimintoja, joihin sää voi vaikuttaa. Kyllä, jos on aurinkoista, voimme ehkä suunnitella lisää ulkoretkiä. Ja jos sataa, voisimme etsiä sisänähtävyyksiä, joista nauttia. Mielestäni olemme oikeilla jäljillä. Pidetään silmällä matkaamme edeltävää ennustetta. Oppitunti 24. Syöminen budjetilla. Selvä. Entä ruoka? Onko ehdotuksia budjetin syömiseen matkan aikana? Kyllä, mielestäni paikallisen katuruuan kokeileminen voi olla loistava tapa säästää rahaa ja kokea aitoa ruokaa. Täsmälleen. Katukauppiailla on usein herkullisia vaihtoehtoja, jotka ovat paljon halvempia kuin ravintola-ateria. Kyllä, ja voit löytää ainutlaatuisia makuja, joita et ehkä saa istumapaikalta. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Täysin. Toinen vinkki on etsiä markkinoita, joista voit ostaa tuoreita tuotteita ja välipaloja. Se on fiksu idea. Piknikin pakkaaminen voi olla myös hauska ja taloudellinen tapa nauttia ateria. Kyllä, sen avulla voimme syödä milloin ja missä haluamme tutkiessamme. Mielestäni meidän pitäisi tutkia paikallisia suosituksia budjettiystävällisistä vaihtoehdoista etukäteen. Oppitunti 25. Fyysinen aktiivisuus. Varsin hyödyllinen alkuselailussa, mutta totta, meidän tulisi myös ajoittaa fyysiset aktiviteetit. Kyllä, liikunnan sisällyttäminen rutiinimme pitää meidät virkeinä matkan aikana. Täsmälleen. Fyysinen aktiivisuus on helppo jättää huomiotta, kun olet kiireinen tutkimusmatkalla. Täysin. Joidenkin kävelyretkien tai vaellusten suunnittelu voi auttaa tasapainottamaan nähtävyyksien katselua. Kyllä, ja sen avulla voimme ihailla nähtävyyksiä samalla kun pysymme aktiivisena. Rakastan sitä ideaa. Lisäksi se voi olla loistava tapa löytää piilotettuja helmiä syrjäiseltä polulta. Ehdottomasti. Sisällytetään matkasuunnitelmaamme ulkoilua pysyäksemme tasapainossa. Odotan sitä innolla. Se tekee matkastamme entistä antoisamman. Kyllä, varmistamme, että asetamme etusijalle sekä tutkimisen että terveytemme. Oppitunti 26. Viikonloppusuunnitelmat. Entä sinä? Sama täällä, en voi koskaan vastustaa hyvää viikonloppuseikkailua. Olen täysin samaa mieltä. Viikonloput ovat täydellistä aikaa tutustua uusiin aktiviteetteihin ja paikkoihin. Kyllä,
Ja tuntuu virkistävältä irtautua rutiineista ja kokeilla jotain uutta. Täysin. Onko sinulla erityisiä suunnitelmia tälle viikonlopulle? Ajattelin vierailla paikallisella festivaaleilla. Heillä on yleensä hyvää ruokaa ja viihdettä. Se kuulostaa hauskalta. Haluaisin liittyä seuraasi, festivaalit ovat aina eloisia ja jännittäviä. Hienoa. Katsotaan aikataulu ja katsotaan, mitä tapahtumia tapahtuu. Kyllä, ja voimme myös etsiä taidenäyttelyitä tai ulkotoreja tutkittavaksi. En malta odottaa. Tulee olemaan viikonloppu täynnä hauskaa ja tutkimista. Oppitunti 27. Tulevaisuuden suunnitelmat. Hei, mitä suunnitelmia sinulla on tulevaisuudelle? Harkitsen maisterin tutkinnon suorittamista. Se kuulostaa fantastiselta tilaisuudelta. Mitä alaa aiot opiskella? Olen kiinnostunut ympäristötieteistä. Haluan vaikuttaa positiivisesti kestävään kehitykseen. Se on ihailtavaa. Tarvitsemme intohimoisempia henkilöitä tälle alalle muutoksen aikaansaamiseksi. Olen samaa mieltä. Uskon, että koulutus voi auttaa meitä ratkaisemaan kiireellisiä ympäristökysymyksiä. Täysin. Oletko miettinyt, mihin kouluihin voisit hakea? Kyllä, katson muutamia ohjelmia, jotka keskittyvät käytännön ratkaisuihin ja tutkimukseen. Tuo kuulostaa lupaavalta. On tärkeää valita ohjelma, joka vastaa tavoitteitasi. Kyllä, ja olen innoissani mahdollisuudesta saada käytännön oppimiskokemuksia. Oppitunti 28. Seuraa edistymistäni. Olen yrittänyt pysyä motivoituneena, sanoin realistiset tavoitteet ja seuraan edistymistäni. Se on fiksu lähestymistapa. Saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi todella auttaa ylläpitämään motivaatiota ajan mittaan. Täsmälleen. Tuntuu palkitsevalta nähdä pientä edistystä, joka pitää minut eteenpäin. Kyllä, ja edistymisen seuraaminen antaa sinun juhlia näitä voittoja matkan varrella. Olen samaa mieltä. On motivoivaa katsoa taaksepäin ja nähdä, kuinka pitkälle olen päässyt. Ehdottomasti. Oletko löytänyt erityisiä menetelmiä, jotka auttavat sinua pysymään tiellä? Olen alkanut käyttää päiväkirjaa tallentaakseni tavoitteeni ja pohdintojani, mikä on ollut hyödyllistä. Se on hieno idea. Asioiden kirjoittaminen voi selventää ajatuksiasi ja aikeitasi. Kyllä, ja sen avulla voin myös säätää tavoitteitani tarpeen mukaan, mikä on tärkeää. Oppitunti 29. Yksityiskohtaiset ehdotukset. Esitetään yksityiskohtainen ehdotus tulevalle hankkeelle. Entä kustannusarvio? Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Kustannusarvioiden antaminen voi auttaa tiimiämme ymmärtämään budjetin paremmin. Täsmälleen. Se osoittaa myös, että olemme perusteellisia ja vastuullisia suunnittelussamme. Kyllä, ja se voi auttaa meitä tunnistamaan mahdolliset taloudelliset haasteet varhaisessa vaiheessa. Olen samaa mieltä. Selvitetään projektin kunkin osan kustannukset. Hieno idea. Selkeä erittely helpottaa kaikkien seuraamista. Kyllä, ja se voi edistää läpinäkyvyyttä ja luottamusta tiimin jäsenten keskuudessa. Täysin. Uskon, että olemme oikealla tiellä laatiaksemme kattavan ehdotuksen. En malta odottaa,
että pääsen viimeistelemään sen ja esittelemään ideasi. Oppitunti 30. Virkistävät tilat. Voimme antaa sille raikkaan ilmeen maalilla, se on hieno idea. Täysin. Uusi maalikerros voi muuttaa tilan täysin ja tehdä siitä kutsuvamman. Kyllä, ja se on suhteellisen edullinen verrattuna muihin remontteihin. Täsmälleen. Lisäksi oikeiden värien valinta voi muuttaa huoneen tunnelmaa merkittävästi. Olen samaa mieltä. Oletko miettinyt, mikä värimaailma toimisi parhaiten? Kalistun kohti pehmeitä, lämpimiä sävyjä, ne luovat kodikkaan ja kutsuvan ilmapiirin. Se kuulostaa ihanalta. Luulen, että nuo värit piristävät todella paljon tilaa. Kyllä, ja voisimme jopa lisätä aksentteja erilaisilla sisustuselementeillä. Olen innoissani tästä projektista. Suunnitellaan päivä maalaamisen aloittamiselle.